Hyvä, jes. Aloitellaan sillä tavalla, että puolen minuutin esittäytyminen. Meillä on kellokallena Arto tuolla, niin pitää huolen, ettei tule pidempään. Eli puoli minuuttia ja aloitetaan täältä Kaimasta. Hei. Mun nimeni on Johanna Loukaskorpi ja toimin Tampereella hyvinvointipalveluiden apulaispormestarina, eli vastaan kasvatus- ja opetuspalveluista, sosiaali- ja terveyspalveluista ja kulttuuri- ja vapaa-aikapalveluista. Mulla on pitkä kokemus opettajana toimimisesta perusasteella. Olen toiminut äidinkielen ja kirjallisuuden lehtorina useassa kaupungissa. Visekka. Ehkä tää tästä. Sen lisäksi olen toiminut opinto-ohjaaja. Tero Hannula feministisestä puolueesta. Olen tehnyt työuraani tuolla kansanopistopuolella ja avoimen yliopiston opettajana, erityisesti kirjoittamista opettanut tuolla nivelvaiheen opiskelijoille. Tervehdys kaikille. Olen Matti Helimo ja vihreiden eduskuntavaaliehdokas ammatiltani luokan opettaja ja toimin pääluottamusmiehenä tuolla Kangasalan kaupungissa ja OJ Pirkanmaan puheenjohtajana. Moikka, mun nimi on Jenni Kiiskinen, mä olen Ylöjärveltä ja ammatiltani lukion opettaja, opetan ranskaa, englantia ja yrittäjyyttä meidän yrittäjyyslukio Ylöjärvellä ja lisäksi kaupungin valtuutettuja myös vihreistä. Hei vaan kaikille, minä olen Piila Paalanen, vihreiden kansanedustajaehdokas ja ollut yläkoulussa äidinkielen ja kirjallisuuden opettajana vähän yli 20 vuotta. Lisäksi politiikassa mukana yli 15 vuotta. Tällä hetkellä on Nokian kaupunginvaltuuston puheenjohtaja, sitä ennen ollut kaupunginhallituksessa ja lukuisissa eri luottamustehtävissä. Jovaska, tamperelainen luokanopettaja, keskustan entinen puoluesihteeri. Ja tuolla Nekalassa normaalikoululla toiminut, yliopiston normaalikoululla opettajana ja kaupunginvaltuutettu. Hei, olen Anne Huhtala, KD:n tulokas, musiikin aineenopettaja, 30 vuotta ollut Tampereella kohta lehtorin virassa. Opetan myös digitaitoja Hatanpään koulussa. Olen tehnyt suuren digiloikan ihan tämän uuden OPSinkin takia. Sävellän, laulan ja olen tämmöinen myös esiintyjä. Kiitos. Riitta Haapala, 120. Ammatillinen opettaja, lastentarhanopettaja, nykyisin varhaiskasvatuksen opettaja. OAJ Pirkanmaan varapuheenjohtaja LPOL-jauksissa ja luottamusmies olen ollut 20 vuotta matalapalkka ämmien ja äijien puolesta. Ja kaupunginvaltuutettu Valkeakoskella. Ja sanon, että olen niin äkänen akka, että uskallan ajattelen kaikkia asioita. Riitta Haapala, 120. Leena Koskiainen, Vuoreksen yhtenäiskoulun rehtori. Näissä vaaleissa minun viestini on selkeä, että perustyöhön pitää panostaa. Sanon tämän nyt jo siksi, koska tiedän, että on kyllä ei kysymyksiä. En vastusta sinänsä toisen asteen maksutonta tai oppivelvollisuuden pidentämistä kummastakaan päästä, mutta jos resursseja on rajallisesti, niin ensisijaisesti suuntaisin ne olemassa olevan toiminnan kunnolliseen kehittämiseen, erityisopetukseen ja oppilashuollollisiin palveluihin. Mä olen Arto Satonen, ollut kansanedustaja vuodesta 2003, sitä ennen Tampereen ammattikorkeakoulun kansantaloustieteen opettaja. Ja kyllä voi sanoa, että nämä koulutuksen ja talouden kysymykset on sellaisia, jotka mulla on hyvin vahvasti mielessä. Ei tajua kuulu. No niin, kokeillaan nyt. Leena tuossa sanoikin, että on tulossa ilmeisesti kyllä ei kysymyksiä. Aivan totta, teillä on jaettu laput sinne paikoillenne. Toisella puolella ei vastaus, toisella puolella kyllä vastaus. Ja aloitetaan semmoisilla pikkukysymyksillä. Näitä on kolme tässä ensin. Alkuun. Ei kommentteja, ei perusteluja, ainoastaan kyllä tai ei. Ensimmäinen tulee varhaiskasvatuksen puolelta. Kuuluuko subjektiivinen varhaiskasvatusoikeus kaikille lapsille? Ottakahan kuvia, niin näillä on käyttöä sitten vaalien jälkeen.
Hyvä, oli yksimielistä. Sitten seuraavana, tarvitaanko sisäilmaongelmien ratkaisemiseen kansallinen rahoitusohjelma? Onpas yksimielistä. Ollilta seuraava. Katsotaan nyt, tulisiko oppivelvollisuutta pidentää niin, että toisen asteen tutkinto kuuluu oppivelvollisuuden piiriin? Nyt on kaksi eetä jo. Okei, nämä oli lämmittelyä. Nyt tulee semmoinen kysymys, että päästi kaikki vastaamaan ja Johanna on sanonut, että minuutti on maksimissaan aikaa ja kun minuutti on täynnä, niin sitten mikrofoni siirtyy seuraavalle. Eli koulutuksesta on leikattu 2 miljardia euroa viimeisen 8 vuoden aikana. Millä tavoin sinä turvaisit koulutuksen rahoituksen jatkossa? Mitä pitää tehdä? Lähdetään Artosta liikkeelle. Ulkosta. No nyt löytyy semmoinen mikki, jolla koulutuksessa turvataan. Joo, siis tähän nämä linjaukset tehdään aina hallitusohjelmaneuvotteluissa ja kyllä nyt on se tilanne, kun Suomen talous on saatu vakautettu, että nyt meillä on mahdollisuuksia enemmän panostaa ja koulutukseen ilman muuta tarvitaan. Mä itse näen, että ennen kaikkea toisen asteen ammatillisen koulutuksen tilaan tarvitaan lähiopetusta selvästi lisää myöskin perusopetuksen puolelle, että sieltä saadaan sitten erityisopetukseen satsattua niin, että sieltä tulee sellaista väkeä toisen asteen, joka pystyy sitten toisen asteen koulutuksesta selviytymään. Et nämä on tärkeimmät asiat, totta kai unohtamatta sitten muita koulutusmuotoja, aina varhaiskasvatusta korkeakouluihin, mutta nämä on minusta niin kuin ne suurimmat haasteet on tällä hetkellä. Ja sanon aika mielenkiintoisen asian, että kun EK esitteli tavoitteita, niin nämä asiat olivat ensimmäisenä esillä, se kertoo koulutuksen tarpeesta. Suurin haaste minunkin mielestä on varmasti siellä toisella asteella, mutta katson, että se tehdään pakolliseksi, ei vielä ratkaise niitä juurisyitä. Eli tässä tullaan juuri siihen, että meillä pitää olla vahvaa tukea siellä perusopetuksen puolella, opinto-ohjausta, erityisopetusta ja erilaisia ammattilaisia, jotka tukevat sitten nuoria sen nivelvaiheen yli saattaen, vaihtaen ja siellä toisella asteella myös lisää lähiopetusta ja sitten vahvoja tukitoimia, jotta saadaan ne opiskelijat pysymään siellä, koska ongelmahan ei ole se, ettei sitä opiskelupaikkaa löytyisi sinne toiselle asteelle, vaan se, että saadaan opiskelijat pysymään niissä opinnoissa. Ammatillisena opettajana sanoisin, että meille pitää antaa lähitunteja. Jokainen oppilas, joka tulee tuonne ammatilliseen opetukseen, niin hän on sen arvoinen, että hän saa oppia automekaanikon työt tekemällä, lähihoitajana tekemällä niitä tehtäviä, mitä tullaan tekemään sairaiden kanssa. Kaikista pahinta on, että niitä paikkoja on nyt ammatillisella puolella leikattu ja on erittäin tärkeää, että ne palautetaan. On häpeä, että on viety lapsilta koulupaikat. Se vaikuttaa mielenterveyteen. Moni nuori, kun on syrjäytynyt, hän mielenterveyskustannukset ovat todella suuri osa Suomen taloutta. Siinä säästämme, kun nuorilla on koulutuspaikka ja myöskin muut varhaiskasvatuksen puolella lapsi laitetaan hyvään oppimisen ja ystävyyden ilmapiiri, jossa sosiaalinen vuorovaikutus lisääntyy. On todella tärkeää, että ne lupaukset, mitä me lupaamme nyt tai aikaisemmin, olisi pidetty. Opetukselle koulutus ratkaisee. Joo, ne leikatut miljoonat täytyy saada takaisin. Ja mistä ne saadaan? Yksi on ainakin osittain sieltä, että vientiyritysten tuet, jotka ovat vastikkeettomia, niin niitä ainakin vähennetään ja vähitellen siirretään sitä rahaa koulutuksen puolelle. Varhaiskasvatus etenkin tarvitsee paljon rahaa, se laadun kehittäminen, opettajan koulutus sekä ammatillinen aste, toinen aste, sieltä on paljon tunteja hävinnyt. Opettajat ovat, heidän palkka on tippunut, koska lähiopetuksen määrä on todella radikaalisesti vähentynyt. Eli se ammatillinen koulutus ja varhaiskasvatus ovat näitä tärkeimpiä, mihin rahaa täytyy nyt suunnata takaisinpäin ja vähän enemmänkin. Kiitos.
Joo, Ovaskan ohje on kyllä se, että laitetaan perusrahoitus kuntoon. Se koskee niin perusopetusta, mutta ennen kaikkea sitä toista astetta, mikä on täällä käynyt jo ilmi. Meillä on lähiopetustunnit vähentyneet, meillä on se oppimiseen ja ohjaukseen tarjottava tuki on vähentynyt, meillä on pienryhmät ja erityisopetus vähentynyt, eli me ollaan murrettu koulutusta ihan sieltä varhaisesta tonne korkeakoulutukseen asti, ja se on käynyt usealla hallituskaudella. Et mä pelkään, että kohta koulutuksen sektorilla käy samalla tavalla kuin vanhustenhoidosta, että jossakin vaiheessa huomataan, että kriisi on käsillä, kun ei ole herätty niihin varoittaviin esimerkkeihin, mitä siellä nyt on. Nyt on jokaisen puoluekantaan riippumatta panostettava siihen koulutukseen, koska koulutus ja osaaminen on ainoa mahdollisuus, millä tämmöinen pieni 5,5 miljoonan kansa tulevaisuudessa pärjää. Minun ja vihreiden tavoitteena on koulutusmiljardin palauttaminen. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Subjektiivinen päivähoito-oikeus takaisin, varhaiskasvatukseen ja ryhmäkoot siellä palautetaan pienemmiksi. Perusopetukseen tarvitaan myös ryhmäkokojen pienentämistä, erityisopetuksen lisärahoittamista, tasa-arvorahaa alueellista ja sitten opetusmateriaaleihin ja digitalisaation roimalisäys. Toisella asteella tarvitaan lähiopetuksen resurssien lisäämistä ja palauttamista ja korkea-asteella tutkimusrahoitusta ja yliopistoihin perusrahoituksen vahvistaminen ja yliopistoindeksi takaisin. Se on jännää, että tässä 4 vuoden aikana kokoomus ja keskusta on erityisesti nyt romuttanut tätä koulutusta ja nyt on oikeasti muutoksen aika. Kiitos. Piila tuossa tyhjensi pajatson vihreiden tavoitteista. Siihen on hyvä yhtyä. Vihreät haluavat reilun 1 miljardin rahoituksen palauttamisen takaisin koulutukseen. Ja mun mielestä olisi tärkeää tosiaan, siis me katsotaan varhaiskasvatusta koko koulupolku aina sinne korkeakoululle asti, että niiden perusrahoitus laitetaan kuntoon. Ja tämä liittyy myös kuntatalouteen, eli tämä sektori tällä puolella kyllä siellä kunnissa leikkaa koulutuksesta. Meidän tuntikehysmäärärahat päätetään siellä kunnissa ja kyllä siitä on leikattu monella paikkakunnalla, vaikka muuta sanotaan. Tässä tuli erittäin hyviä, eli Matti Helimo vastaa seuraavasti, että ympäristölle haitallisista ja kilpailukykyä vääristävistä yritystuista on mahdollista leikata ja sieltä laittaa investointina rahaa koulutukseen. Eli nimenomaan en näe, että tämä koulutus on meillä kuluerä, vaan katson sen, että se on investointi ja investoimalla koulutukseen saamme rahat moninkertaisesti myöhemmin takaisin. Kuluneella vuosikymmenellä koulutuksesta, kuten tässä on tullut esiin, on leikattu 2 miljardia euroa. 4 vuotta sitten oltiin hyvin samanlaisessa tilanteessa, silloin oli leikattu 1 miljardi ja puheet ei kääntyneet niin kuin teoiksi, vaan leikattiin 2 miljardi lisää. Nyt on aika kääntää suunta. Helppo yhtyä tässä vihreiden mielipiteisiin ja tietysti itse pääsen tyytyväisenä sanomaan, että feministinen puolue ei ole ainakaan koskaan ollut mukana leikkaamassa koulutuksesta. Mutta joo, tämä kysymyksen asettelu meillä menee aika usein väärinpäin, että miten me turvataan koulutuksen rahoitus. Kysymys pitäisi olla pikemminkin niin päin, että onko meillä varaa olla satsaamatta koulutukseen. Suomessa on maailman parhaat opettajat, maailman parhaat koulut. Meillä ei ole varaa olla satsaamatta sinne. Hei, mä voin hyvin yhtyä tähän Teron kommenttiin. Eli SDP:llehän koulutus on meidän vaaliohjelmien yksi kärkiteema. Ja me halutaan nimenomaan, meillä on sellainen osaamispolku 2030, joka on kokonaisvaltainen esitys ja rahoitusmalli, miten ratkaistaan tämä koulutuksen niin kuin ongelmat ja miten koulutusta tulevina 2 hallituskaudella vahvistetaan. Me halutaan siis parantaa koulutuksen tasa-arvoa, palauttaa subjektiivinen varhaiskasvatusoikeus ja suhdeluku varhaiskasvatuksessa. Sitten me halutaan tietenkin lähiopetusta lisää ammatilliseen koulutukseen ja maksuton toinen aste, eli oppivelvollisuuden pidentäminen.
myös korkea-asteen rahoitusta ja tutkimukseen tulee panostaa. Nämä on SDP:lle erittäin tärkeitä vaaliteemoja ja me halutaan niin kuin jatkaa. Mutta mä olisin halunnut kysyä, miksi keskusta ja kokoomus nostivat, että subjektiivinen varhaiskasvatusoikeus aika. Kyllä, kun kerran kuitenkin te olette nimenomaan leikanneet tämän oikeuden. Mutta annetaan mikrofoni olla Johannan suunnalla, nimittäin laitetaan toinen kysymys ja tullaan toisinpäin takaisin, eli Johanna aloittaa. Tässä on puhuttu paljon vuosien saatossa, ja mäkin tuossa avauspuheenvuorossa nostin esille tämän koulujen, päiväkotien kunnon, sisäilmakysymykset ja kaiken kaikkiaan sen valtavan korjausvelan, joka varovastikin arvioiden on 1,5 miljardia euroa. Miten te panette tämän homman kuntoon? Johanna aloittaa. Tämä on siis tosi vaikea kysymys. Me tarvitaan niin kuin valtakunnallinen ohjelma ja rahoitusmalli tähänkin asiaan. Mä tiedän tietysti Tampereella, kun vastaan kasvatus- ja opetuspalveluista, että kuinka haastava meillä pelkästään Tampereella on tämä sisäilmatilanne. Meillä on lukuisia kouluja, joissa on sisäilmaongelmia ja erittäin vaikea korjausvelka, mutta tarvitaan valtion mukaan tuloa, jotta kunnat niin kuin pystyy tähän asian ratkaisemaan. Joo, täysin samaa mieltä tästä. Meillä feministisessä puolueessa tällainen julkisen rakennuskannan kunnon kartoittaminen kuuluu myös ilmastonäkökulmasta ohjelmaan, että tavallaan tässä risteää myös tällaiset kysymykset, että me halutaan tehdä kattava selvitys Suomen niin kuin julkisesta rakennuskannasta energiansäästön näkökulmasta myös. Ja tähän sopii kyllä hyvin se myös, että tarkastellaan samalla, että mikä se sisäilmatilanne kouluissa esimerkiksi on. Meillä on tosiaan aika iso korjausvelka siinä. Tilanne on erittäin vaikea. Meillä on 750 000 ihmistä, jotka on vaarassa altistua sisäilmaongelmille julkisissa rakennuksissa. Ja tämä 1,5 miljardia korjausvelkana on valtava määrä rahaa. Me tarvitsemme porkkana rahaa valtiolta niin, että kunnat lähtevät omalla rahallaan ja valtio omalla rahallaan, jotta saadaan nämä julkiset rakennukset ja koulut korjattua. Tuula Putus, Turun yliopiston professori, sisäilmaprofessori, on sanonut, että jos päättäjä ei ajattele mitään muuta kuin rahaa, niin siinäkin tapauksessa sisäilmaongelmat on korjattava viipymättä. Joo, mä olen aivan samaa mieltä siitä, että tämä ei voi olla pelkästään kuntien vastuulla tämä asia. Tässä tarvitaan myös valtion rahoitusta. Tämä on siis tällainen vakava alueellinen eriarvoistava ongelma myös, ja siellä todellakin on niin kuin eri paikkakunnilla suuria eroja näissä, ja sen takia tarvitaan kunnollinen rahoitusohjelma myös tähän ja viipymättä aloittaa näiden kuntokartoitus ja sitten tosiaan koulujen peruskorjaukset. Tämä on todellakin iso ongelma ja iso huoli on siitä, että meillä voisin sanoa, varmaan yli 100 000 lapset ja nuoret altistuu päiväkodeissa ja kouluissa tällä hetkellä sisäilmaongelmiin, ja siitä voi seurata sitten elinikäisiä ongelmia, kun on riittävä altistus. Ilman muuta tarvitaan valtion rahoitusta mukaan. Kunnat ei pysty yksin kokonaan tätä taakkaa kantamaan, ja tämä näkyy siinä, että tällä hetkellä tehdään semmoisia hätäpikakorjauksia. Edustamassani kunnassa Nokialla esimerkiksi 5 koulua tällä hetkellä puretaan kokonaan ja rakennetaan uudestaan, ja se on melkoinen satsaus tulevaisuuteen. Mä aloitin alakouluni semmoisessa rakennuksessa, joka on purettu. Mä kävin yläkouluun ja lukion sellaisessa rakennuksessa, jota on peruskorjattu. Mä opiskelin semmoisessa rakennuksessa, missä on sisäilmaongelmia. Ja nyt mä oon töissä sellaisessa koulussa itse asiassa, joka syyskuussa suljettiin tai lokakuussa kokonaan tuossa Nekalassa. Eli koko tämä ketju, enkä mä ainoa, aika moni suomalainen on käynyt tämän saman ketjun läpi. Ja tämä on kansallinen tragedia. Se, että me tarvitaan ohjelma ja terveet ympäristöministeriössä tehtiin tämä terveet tilat ohjelma, mutta rahoitus puuttuu. Se, että tutkitaan ja selvitetään, että miten se rahoitus saadaan ja miten saadaan kannustettua esimerkiksi puurakentamiseen. Se on yksi kohta. Ja sitten se, että lisätään sitä valvontaa, että kun meillä on nyt nämä alihankintaketjut tai meillä on välinpitämättömyyttä tuolla monen hankkeen kohdalla, että kuka valvoo ja mitä siellä tapahtuu, niin sitä valvontaa myöskin, että se on kiinni paljon, että tarvitaan sekä valtion toimenpiteitä, mutta myöskin kuntien toimenpiteitä.
Niin kuin Ovaska, niin minäkin olen joutunut vaihtaa työpaikkaa jo muutaman kerran ja tällä hetkellä olen ihan tuollaisessa parakissa opettamassa tuolla Kämmenniemessä musiikkia, joudun lähteä pääkoululta pois ihan sisäilman ongelmien takia ja tiedän todella omakohtaisesti mitä on kärsiä näistä ongelmista ja on monia opettajia, jotka on sitten joutuneet ihan työelämän ulkopuolelle, koska ei ole tiloja löytynyt heille missä opettaa, ei ole sitä toimipistettä, missä opettaa sitä ja harjoittaa sitä ammattia. Ja monet oppilaat kärsivät, että helposti luullaan flunssa-oireiksi, vaikka ne oireet johtuvat huonosta sisäilmasta. Ja yksi, miksi rakennukset on huonossa kunnossa, johtuu siitä, että ei osata sitä korjausrakentamista. Eli se sukupolvi, joka on rakentanut näitä vanhoja hienoja rakennuksia Tampereellekin ja näitä koulurakennuksia, niin se tietotaito on hävinnyt. Eli koulutukseen myös pitää ammatilliseen koulutukseen panostaa, että rakennuksia osattaisiin korjata oikealla tavalla. Kiitos. Kansantaloudelliset sisäilmaongelmat on suuri rahameno meidän Suomelle, meidän koululaisille ja opettajille sekä teille vanhemmille, jos olette semmoisissa työpaikoissa. 350 euroa per päivä on henkilötyö, siis sairauslomapäivän hinta. Jos olet sisäilman takia pois töistä 350 euroa, niin niitä kun sitten jakaa, laittaa, niin niillä voitaisiin korjata aika hyvin näitä taloja. Tarvii olla semmoinen korjausohjelma, joka lähtee jo ennaltaehkäisemään, eli kuntien, kaupunkien talot pitää kunnossa jo etukäteen. Täytyy tehdä jonkunlainen luettelo, mitkä tarvii nopeita ratkaisuja, korjauksia, eikä kannata jättää niitä hoitamatta. Vanhan ajan talonmiehet takaisin kouluille. Ei pidetä niin hienoa, että kaikki on joku suuren yksikön hoidettavana. Mutta sisäilmaista vielä sen verran, että Tuula Putus sanoi, että pelkästään viemäristä tuleva, joka on lääkäritutkija, niin viemäristä tuleva aika. Niin tuo sellaista aika. Lapsettomuutta. Halutaanko me Suomeen lapsia vai miten halutaan? Ensin lyhyesti vastaus Johannan kysymykseen, miksi kokoomus ja keskusta äänestivät kyllä subjektiivisen päivähoito-oikeuden kohdalla. Meillä on Suomessa edelleen jokaisella lapsella subjektiivinen päivähoito-oikeus tai subjektiivinen oikeus varhaiskasvatukseen 20 tuntia viikossa, joka on saman verran kuin eka- ja tokaluokkalaiset käyvät koulussa. Virheellisesti aina kuulee oppositio väittävän, että me ollaan romutettu subjektiivinen päivähoito-oikeus. Näin ei ole. Sitä on joiltakin osin rajoitettu, mutta edelleen se kaikilla on. Minusta sisäilmaongelmissa pitää selvittää ennen kaikkea niitä juurisyitä, että mistä ne johtuu. Silloin kun olin apulaispormestarina Tampereella, niin tähän asiaan todella jouduin syvällisesti paneutua ja lähestulkoon on vaipunut epätoivoon tässä asiassa. Eli vaikka prosessit on hyviä ja ongelmiin tartutaan ja kaikki tehdään, niin siitä huolimatta ongelmia on. Eli juurisyiden tutkimiseen tarvitaan resursseja. Joo, mä lähden kanssa siitä, että ensimmäinen tehtävä on se, ettei tule näitä uusia ongelmia. Näitä kyllä on meillekin rakentaa uutta Vareliuksen koulua Sastamalassa juuri sen takia, että edellisessä oli sisäilmaongelmia. Mä oon aika paljon tähän asiaan paneutunut senkin vuoksi, että hyvä ystäväni sattuu olemaan Tampereen yliopiston rakennusalan professori Juha Vinha, joka on ymmärtääkseni Suomen johtava asiantuntija näiden puurakenteiden homevaurioissa. Ja se, mitä siitä viestiä häneltä ja muilta sieltä, jos kuunnellaan niin tiedemiesten näkemystä, niin me on liian usein, me on energiansäästössä menty välillä liian pitkälle, jolloin me on aiheutettu näitä sisäilmaongelmia, että tässä pitää niin kuin pystyä tämä kokonaisuus näkemään. Ja se, että jos ilmastointi on pois päällä silloin, kun tilat ei ole käytössä, niin siitä saattaa tulla aika iso ongelma, että kyllä nämä tosiaan nämä juurisyy pitäisi päästä. Joo, hyvä, kiitoksia. Sitten mennään taas pikkukysymyksillä eteenpäin. Kyllä, ei vastauksia eikä kommentoitteja tässäkään kohtaa. Ensimmäisenä varhaiskasvatuksesta. Pitääkö varhaiskasvatuksen olla voittoa tavoittelematonta? Yksimielinen kyllä tuli sieltä. Sitten toiselta asteelta. Pitääkö ammatillisessa koulutuksessa taata lähiopetuksen määrälle lain keinoin minimi? Hei, mahtavaa, säätäkää se sitten niin.
Ja viimeisenä perusopetuksesta, pitääkö koulukohtaisista opettajamitoituksista perusopetuksessa ja lukiossa säätää lailla? Nyt tuli eroavuutta. Haluuko Olli ottaa? Tuosta voisi jatkaa tuosta äskeisestä paljon, mutta mennään annettuun suureen kysymykseen. Hyvin paljon puhutaan henkilöstön jaksamisesta nyt koulutuksessa, ja meille OAJissa tulee todella paljon viestiä ja koko ajan kasvava määrä viestiä siitä, että porukka uupuu. Opettajat uupuvat, esimiehet uupuvat, ja tämä jaksaminen heikkenee. Millä keinoilla te parantaisitte lainsäätäjinä eduskunnassa opetushenkilöstön, laajasti ottaen opetushenkilöstön jaksamista? Mitkä ovat teidän mielestänne ne tärkeimmät keinot? Lähdetään nyt keskeltä. Minuutti aikaa. No niin, siihen on monia keinoja. Ensinnäkin iso kuormittava tekijä on tällä hetkellä se, että ryhmät ovat todella isoja perusopetuksessa ja siellä on todella paljon oppilaita, joilla on moninaisia tuen tarpeita. Tarvitaan ensinnäkin pienemmät ryhmäkoot, tarvitaan lisää erityisopettajia ja ohjaajia ja ennen kaikkea sitten oppilashuoltohenkilöstöön panostusta, eli koulupsykologeja ja koulukuraattoreja lisää. Tämä on yksi keino. No sitten lisäksi tarvitaan tukea myös ammattijärjestöltä, että työolosuhteet ja työehtosopimukset ovat sellaisia, että ne kannustavat opettajia jatkamaan. 10 sekkaa. Aha. Joo, kiitos. Tästä olisi paljonkin puhuttavaa, mutta... Kiitos. Tämäkin on resurssikysymys ja nimenomaan rahakysymys, eli nimenomaan ryhmäkoot ja se, että kuinka paljon aikaa opettajilla on kohdata se oppilas. Sen lisäksi me siis puhutaan tosi paljon opiskelijoiden yhdenvertaisuudesta ja se on siis meidän koulujärjestelmän vahvuus ja siitä pitää pitää kiinni. Mä haluaisin nostaa sellaisen näkökulman, että myös opettajien pitäisi olla yhdenvertaisia ja meidän opettajien työsuhteiden pitäisi olla yhdenvertaisia. Eli tällaiset määräaikaisuudet ja niiden ketjuttaminen on tällainen opettajien jaksamisen este nykypäivänä koulumaailmassa. Opettajien työssä jaksamista tuetaan siten, että me panostamme enemmän erityisopetukseen. Tämä niin sanottu kolmiportaisen tuen malli on erittäin hyvä paperilla, mutta nyt viimeistään on huomattu, että se ei toimi käytännössä. Eli oppilaan pitää saada sitä tukea, mitä hän tarvitsee ja mihin hänellä on oikeus. Sopivan kokoiset opetusryhmät pitää olla, jolloin opettajalla on aikaa oppilaalle. Äsken kannattikin seurata, että ketkä kaikki kannattivat opettajamitoitusta. Opettajan pitää voida keskittyä omiin perustehtäviinsä, jotka ovat oppimisen edistäminen ja kodin kasvatustehtävän tukeminen. Ja tässä meni minuutti. Joo, ryhmäkoot on erittäin tärkeä keino vaikuttaa opettajien hyvinvointiin ja itse opettajan työssä pari burnoutia kokeneena täytyy sanoa, että myös sellainen lähiesihenkilön tuki on aika tärkeä osa opettajana jaksamista ja se, että esihenkilötehtävissä ihmisillä on riittävän pieni määrä ihmisiä johdettavana on tosi tärkeä keino siinä, että sitä tukea on saatavilla omalla työpaikalla. Edelliset puhujat onkin nostanut oikeastaan niitä asioita esiin jo, jotka haluan itsekin sanoa, että ryhmäkoko on tietysti ihan olennainen asia niin kuin opettajan työssä jaksamiseen ajatellen ja sitten tietysti se, että on riittävästi erityisopetusta saatavilla ja kolmiportainen tuki toimii. Sitten nostaisin myös tasa-arvorahan. Eli nimenomaan meillä on erittäin haasteellisia tilanteita niin sanotuissa kaupungin lähiökouluissa. Eli niissä vielä enemmän täytyy olla aikuisia läsnä kuin ehkä sitten jossakin keskustakoulussa. Sitten tietysti esimiehen tuki on äärimmäisen tärkeä ja yleiset työskentelyolosuhteet, joissa esimerkiksi nämä sisäilmaongelmat on sellainen asia, että tuo paljon kyllä opettajille työssä jaksamiseen haasteita. Aika moni nuori opettaja varsinkin kokee, että tai käy muutaman vuoden töissä ja saattaa vaihtaa alaa. Toki vanhempikin ja kokeneempi opettaja myöskin, mutta se kertoo siitä, että
se, siihen omaan perustyöhön, mihin on aikoinaan opiskellut, niin siihen ei ehkä ole sitä aikaa ja voimavaroja enää, mitä silloin on ajatellut. On kaikkea muuta turhaa sälää, mikä ehkä häiritsee sitä opetustyötä. Sitten ryhmät on erilaiset, niin kuin tässä on tullut esiin, on hyvin suuria, on erityisopetuksen tarpeita ja muuta. Ja tuntuu, että myöskin paperityöt vie paljon aikaa, mutta myös vie sitten aikaa se kodin ja koulun yhteistyö. Eli lainsäätäjä ei pysty näihin kaikkiin puuttumaan, mutta tukemaan. Ja ehkä tärkeintä on myös se johtaminen ja myös siihen johtamiseen ja esimiestyöhön tukea, että sitä kautta myös opettajat siellä saavat sitten tukea siltä rehtorilta ja joka myös koulutuksen järjestäjältä. Koska tämä on semmoinen kysymys, että meidän pitää pystyä pitämään, kuitenkin meillä on maailman parhaat opettajat, niin tämä ammatti meidän pitää pystyä pitämään houkuttelevana myös tulevaisuudessa. Opettajan jaksamiseen vaikuttaa aika paljon todellakin ryhmäkoot, se kuinka paljon ryhmässä on häiriötekijöitä. Esimerkiksi akustisilla parannuksillakin koulussa on sitä meteliä vähenemään, mutta myös tämmöisiä tukitoimenpiteitä. Jokaisen koulun pitäisi saada erityisluokka, mitä ei ole Tampereellakaan kaikissa kouluissa vielä yläasteella. Esimiehen työtehtäviä, rehtorien työtehtäviä pitäisi vähentää. Sillä silloin jäisi aikaa opettajien ohjaamiselle ja tuelle. Mitäs vielä? No, tässä ne tärkeimmät olikin. Kiitos. Kuntapäättäjät pystyvät tekemään ratkaisuja, jossa työntekijällä on hyvä olla. Jos on 8 lasta, yksi opettaja tai yksi hoitaja, siinä lapset ovat kovilla. Tai sitten niin, että on vaikka 70 lasta koululaisten iltapäiväkerhossa, niin se väsynyt lapsi menee seuraavana aamuna kouluun ja sitä on vain 2 ihmistä siellä hoitanut. Kaikki nämä mitoitukset pitää olla niin, että lapsilla on tarpeeksi ohjausta, opetusta. Ja ammatillisessa koulussa niin lähitunteja ei voi sairaanhoitoa opettaa semmoinen ohjaaja tai etänä, vaan lähitunti täytyy olla vaikka sairaanhoitaja, jos lähihoitaja opetetaan sairaanhoitoon. Kaikki tämmöinen yhteisöllisyys, jossa jutellaan, keskustellaan avoimesti kuntalaiset kautta sitten kunnan päättäjät, ne on hyviä. Ja työyhteisössä myös, niin käytetään aikaa yhteisten asioiden selvittämiseen, työpaikkademokratiakokouksia töihin. Oman kokemukseni mukaan opettajia kuormittaa kaikista eniten juuri se riittämättömyyden tunne, mikä tulee, kun ei pysty auttamaan tarpeeksi tukea tarvitsevia oppilaita. Eli palaan jälleen kerran siihen perustyöhön panostamiseen. En kannattanut opettajamitoituksia sen takia, että katson, että kouluilla on kyllä viisaus jakaa se resurssi tilanteen mukaan järkevästi. Joskus on parempi palkata yksi erityisopettaja ja ohjaaja kuin vaikkapa 2 luokanopettajaa. Eli koulussa pystytään tekemään joustavia ratkaisuja oppilaiden tarpeiden mukaan, kunhan siellä on riittävästi aikuisia. En halua sitoa sitä mihinkään tietyn henkilöstöryhmän mitoitukseen. Mä oon ekonomistina tottunut seuraamaan näitä työmarkkinoita sillä tavalla, että silloin kun on semmoinen jollakin alalla tilanne, että sieltä alkaa väki äänestää jaloillaan, niin silloin on sellainen asia, että silloin pitää niinku puuttua, että silloin on hälyttävä tilanne. Ja nyt kyllä valitettavasti on, että ainakin minun tietooni on tullut, että nimenomaan ammatillisen koulutuksen opettaja on merkittävä määrä siirtynyt muihin tehtäviin, ja se on kyllä huolestuttava merkki siitä. Ja mä ymmärrän sen, että jos koetaan, että siitä tulee se riittämättömyyden tunne siinä työssä, että ei voi tehdä sitä riittävän hyvin. Ja toisaalta, jos on epävarmuus siitä, että kuinka paljon niitä tunteja on ja paljonko sitä myötä on oma palkka, niin se varmasti johtaa siihen, että luetaan muitakin vaihtoehtoja miettimään, varsinkin nyt, kun työllisyystilanne on muuten erittäin hyvä. Että tämä on mun mielestäni kyllä hälyttävä esimerkki. No niin, tämä kauppakeskus ottaa kohta ohjat käsinsä, eli täältä kuuluu kuulutus, jonka auttaa muun alle, ja sen vuoksi niin on pienen lyhyen loppupuheenvuoron paikka, josta on saanut ilokseni luvan käyttää sen. Tässähän puhuttiin hyvin yhteisellä äänellä, ja nyt kun omat terveiseni onkin teille kaikille, että kun nyt puhutaan viimeisen viikon aikana, tullaan puhumaan, ja kun mä sanon nämä esimerkit, en puhu niitä vastaan. Tullaan puhumaan ilmastokysymyksistä, tullaan puhumaan maahanmuutosta, tullaan puhumaan vanhustenhuollosta,
tullaan puhumaan sote-uudistuksesta ja sotu-uudistuksesta. Sitten puhutaan vähän hävittäjistä ja ennustan näin, että viimeisen viikon aikana nousee turvallisuuskysymykset monistakin syistä esiin. Niin älkää antako kaiken tämän haudata näitä koulutuksen ja kasvatuksen ja tutkimuksen kysymyksiä alle. Se on meidän suurin pelkomme niin kuin tähän vaalitilanteeseen liittyen tuolta OAJ-suunnasta. Pitäkää te ääntä niistä asioista, niin se on tärkeä juttu. Ja ottamatta nyt näihin yksityiskohtiin, mitä tässä oli esillä, niin hirveästi kantaa, niin mä sanon yhden noston siitä opettajien jaksamisesta. Koulutuksen tutkimuslaitos on tehnyt muutama vuosi sitten selvitystä ja myöskin sitä löytyy tuoreempaa aineistoa, jonka tulokset opetushenkilöstön jaksamisesta ovat ihan samanlaisia kuin OAJin työhyvinvointibarometri. Nimenomaan tämä nuorempi joukko, joka tulee, siis virkaajaltaan nuorempi joukko, joka tulee sinne työelämään, niin heidän näkyynsä siitä, että jaksaako he olla siinä ammatissa loppuun asti, niin se prosentti, joka ajattelee, että en jaksa, on lisääntynyt. Kun tätä on selvitetty, miksi he ajattelevat niin, niin sieltä tulee yksi vastaus ylitse muiden. En pysty vastaamaan tällä ajalla kaikkien niiden yksilöllisten lasten tarpeisiin, mitä minun eteeni tulee. Ja tätä kautta tullaan kyllä niihin henkilöstömitoituksiin ja ryhmäkokoihin kysymyksiin. Se on heidän niin kuin omakohtainen selkeä Jyväskylän yliopiston koulutuksen tutkimuslaitoksen tulos. Ihan yksiselitteisesti. Ja sitten vielä tähän loppuun, että kun kysyy, että mitä siinä auttaisi, niin siinä auttaisi esimerkiksi sellainen, ja erityisesti että se nousee esiin, että voisi olla tämmöistä mentorointisysteemi, jossa se kokenut kollega voisi olla apuna. Ja ratkaisuja siis löytyy, se vaatii rahaa, hyvää johtamista ja riittävän pienet ryhmät. Kiitoksia panelisteille ja menestystä vaalikenteille ainakin seuraavaksi tunniksi, koska vähän ja päästä te jatkatte toisella paneelille. Tarttukaa ihmiset kiinni ja kysykää ihmiset. Kiitos.